Koska olet viimeksi pysähtynyt ja ollut vaan ihan omia ajatusten kanssa ilman, että sulla on ollut jotkut seuraavat tehtävät mielessä. Nimittäin meditaatio on hyvä tämmöiseen sisäiseen observointiin ja tavallaan reflektointikyvyn kehittämiseen. Eli siinä me tullaan tietoiseksi meidän ajatuksista, tuntemuksista ja myös reaktioista. Meillä on tämmöinen niin kuin myötätuntoinen sisäisen tarkkailijan rooli. Ja me ruvetaan ymmärtämään myöskin niin kuin tätä meidän ajatusmaailmaa, ajatusvirtaa ja minkä takia me reagoidaan tiettyihin tilanteisiin ja tiettyjen ihmisten kanssa tietyllä tavalla. Eli tavallaan se vuorovaikutuksellinen niin kuin perspektiivi kasvaa. Ja silloin mitä enemmän me ollaan tietoisia, niin me voidaan vaikuttaa meidän elämään ja myöskin muuttaa meidän elämää. Ja mulla on tästä aiheesta nyt blogi tuolla mun sivuilla pohjotar.com ja käy tutustumassa siihen. Eli mitä meditaatio ja reflektointi vähän syvemmin on.